mä pistin sut metsässä paloiksi. Susta ei oo kuule jäljellä mitään. Pelkkää tuhkaa. Moi, mitä kuuluu? Jos muuta kysytään, niin elämä on aika epäreilua paskaa. Moi, mitä kuuluu? Aika vähän mitään hyvää. Mä edelleen näiden vuosien jälkeen yritän sanoa sulle, että yksi sormi tuntuu kamalalta, 2 ihanalta, niin sä et sitä edelleenkään muista. Sä sanot aina samat asiat sängyssä. Sanot ja teet aina samat saatanan jutun asiat sängyssä. Ja sitten kun arki tylsine, loputtominen tiskivuoroinen alkaa, erotaan. Ja se ero on kuin hurrikaani. Moi, mitä kuuluu? Moi, mitä kuuluu? Moi, mitä kuuluu? Mä haluun sen kädet mun hameen alle. Kaunis ei oo persenkaari, sileäksi perse muuttu, ettei ostos teeleen suuttu. Satakunnan mielikuvitusmatkat toivottavat teidät erittäin tervetulleeksi.